Terve. Ei toimittu sammutus tuossa Steelissä. Nyt taas tuntuu itse sahaa toimivan ihan hyvin. Sitä käänsi silloin puolikierrosta sitä, ei kun kierroksen sitä LA-ruuvia isommalle ja L-ruuvia kierroksen auki päin. Nyt se toimii, en tiedä onko sillä mitään tekemistä niillä kiertelyillä vaan. Tää on tämmönen mysteeri, sahaa toimii milloin huvittaa. Mutta sammutus ei toimi. Tää vähän sitä vähän tutkimaan. Ja hutkimaan. Näissä on näissä stiileissä ainakin mitä itsellä on aika paljon. Itse asiassa jokaisessa jossain vaiheessa enemmän tai vähemmän tää sammutus. Napin toimimattomuutta, mutta katsotaan mitä sieltä löytyy. Joo. Hermunen remonttihan meillä tässä tulikin. Joo, näinkö me selvitään tästä remontista. Eli tää johto katkeilla ainakin vanhemmissa. En muista nyt oliko niissä vanhemmissa just tämmönen tää systeemi, mutta samaan tyylin. Eli tässä on nyt tää ensinnäkin tää ripu. Nyt se on niinku käyntiasennossa. Eli tässä ykkösasennossa. Nytkin pannaan tuohon C-asentoon. Tuohon, niin tässä päällä tää metallinen pitäisi koskettaa tähän liittimeen. Ja nyt tässä oli käynyt silleen, että kuulus olla tässä. Tää oli irronnut ja tullut tähän. Niin nyt kun laitetaan sammutusasentoon, niin se ei osukaan siihen. Mutta nyt laitetaan tää tähän. Ja nyt tässä on todennäköisesti sitä ongelmaa, että tuo aika löysän tuntunen. Tuo johto, niin me voitaisiin kokeilla. Tää on ihan tavallinen tuo laattaliittime naaraspuolinen. Vähän levittää näitä ihan pikkasen. Se muuttuisi vähän tiukemmaksi. Sitten kokeillaan. On jo tiukempi. Ahne kun on, niin taivutan vähän lisää. Ja yleensä näissä tämä viimeinen pitäisi jättää tekemättä. Sitten se hajoaa. No niin. Nyt se on hyvinkin jämäkkä. Se tuli korjattu. Eli nyt tästä näette, nyt se on ykkösasennossa. Nyt laitetaan nollaa, niin se koskettaa tuohon tuo metallin. Tää liitti. Nyt sen pitäisi toimia kaiken järjen mukaan. Lähdetään testoon. Ja sehän toimii. Ja toimii koko sahakin nyt. Yeah.
Saakin päättää toimia nyt ja sammutus toimii. Se ei ollut tuo isompi remontti. Niinku vähän... Onko se lamppu päällä? Ei. Niinku vähän aavistelinkin. Semmoinen. Tehdään mitään. Hyvää päivän jatkoa kahdellaan taas. Ei kun morjesta.